La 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 la. Kaikki taitaa olla valmista. Oho, kellopa onkin jo paljon. Pitää mennä herättämään Helena. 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 Mitä? Joka on aamu? Ei. Huomenna on taas keikka jossakin, missä lienee. Oletko laittanut aamupalaa, Mändi? Juu. Olen. Siinä on kaikkea, mitä, yleensäkin kalaa, kalapuikkoja, porkkanaa, omenaa ja mehua. Hyvä, Mändi. Olet paras apulainen ikinä. Mitäs ottaisin? Ottaisinko vaikka kalaa? Juu. Ihanaa. Kiitos. Savustin sen eilen. Rakastan savustettua kalaa. Missä se huominen keikkasi on? Losissa. Tulenko minä mukasi? Tietenkin tulet. Älä nyt höpsi. Oikeasti. En aina halunnut Losiin. Tiedän. Lähde pakkaamaan. Ja sitten me olemme siellä keikan jälkeen vielä muutaman päivän. Vietämme lomaa. Upeaa! Minulla on kyllä vielä vain menen siellä huippuhotellissa se 1 yön varaus, mutta voin käydä varaamassa vielä viikoksi siellä jostain toisesta hotellista. Vaihtelu virkistää. Kiitos, Helena Gomez. Nyt varaamaan. Täällä on juuri sopiva. Viikon loma rauhallisessa hotellissa. Ei siis hirveästi innokkaita faneja. Se on todella halpa. Varaan sen. Loma on varattu. Otatte kaikki tarpeellinen mukaan. Me olemme siellä siis viikon ja 1 päivän. Mutta mitä minä otan? Otan tietenkin aurinkolasini, tai vain 2 kappaletta. Ja tietenkin harjan ja hajuvettä. Ja mitä? Mitä minä tarvitsen? Niin, meikit. Ja upeat vaatteet. Ja en tiedä. Minä voin ostaa sieltä mitä haluan. Niin. Onpas minä kummoinen. Yleensä minä pakkaan. Tiedän mitä pakata. Aina hitti. Tänään minulla on jotain. Minä olen käynyt tänään jotain ison kummaa. Hehe. Aika hyppy huomiseen. Täältä pitää lähteä. Kello on jo paljon. Kone lähtee 3 vartin kuluttua. Lähdetään. Minä en kanna matkalaukkuja. Anteeksi, Helena. Minä haen ne.